Tulee hyvin tuot palkkaa, että se joutuu oikeasti menee poispäin siitä laatikosta. Hyvä, Sara! Ota itsekin lisää etäisyyttä laatikkoon. Missä luukko? Hieno tyttö, Sara, loistavaa! Missä luukko on? Missä luukko? Missä luukko? Missä luukko? Missä luuk? Hyvä, Sara! Viisas tyttö! Yes. Missä luuk? Missä luuk? Missä luuk? Missä luuk? No, siellä se on! Hyvä likka! Vieläkö? Pari vielä sit riittää. Missä luukko? Missä luukko? Missä luukko? Missä luukko? Missä? Missä luukko? Missä? Missä luukko? Tyhmät ihmiset laittoi sen piiloon. Mm, piiloon laitettiin se. Ota taas vähän liikettä, ettei se jää tarjoa maahanmenoa. Missä luuk? Missä luuk? Missä luuk? Missä luuk? Missä luuk? Missä luuk? Missä luukko? Missä luukko? Joo, hyvä. Se on siellä kyllä. Sun pitää vaan kurkata. Missä luukko? Pitää kurkata. Missä luukko? No siellä! Hyvä, se riittää. Hieno tyttö. Taitavaa. Tyhmät ihmiset laittanut piiloon sen.